Monimuotoisuuden omaksuminen, matkani jatkuminen Labuan Bajon, Mount Bromon, Battainsin, Cox's Bazarin ja Bandar Seri Begawanin läpi luku 6, kulttuurin upottaminen Labuan Bajossa. Indonesia jätettyäni Mount Bromon mahtavat maisemat taakseni, löysin itseni takaisin Labuan Bajossa, Indonesiassa, innokkaana syventyäkseni syvemmälle kulttuuriin ja perinteisiin, jotka tekevät tästä paikasta niin ainutlaatuisen. Upeiden näköalojen ja meren ihmeiden lisäksi minut veti paikallisten yhteisöjen ytimeen. Keskustelut taiteilijoiden kanssa valaisivat vaivalloista prosessia, ikat, tekstiilien luomisessa, missä langat kertoivat tarinoita ja historia kudottiin tikki tikiltä. Nämä tekstiilien monimutkaiset kuviot ja eloisat värit olivat todisteena näiden taiteilijoiden omistautumisesta, jotka säilyttivät perintöään jokaisessa solmussa. Tutustuin lähellä oleviin kyliin, joista jokaisella oli oma taiteellinen tyyli. Melossa lumoava keistanssi avautui jälleen, vangiten mielikuvitukseni esiintyjien kertoessa tarinoita liikkeen ja rytmin avulla. Täällä menneisyys ja nykyisyys kietoutuivat yhteen, muistuttaen minua siitä, että perinteet ovat elävä lanka, joka sitoo sukupolvet yhteen. Luku 7. Battainsin sydämen paljastaminen. Filippiinit seuraava matkani osuus vei minut takaisin Battainsin lumoaville saarille, missä menneisyyden henget kuiskivat tuulen halki. Tutkimukseni johti minut, kutojatyöpajoihin, missä katselin taitavia käsityöläisiä luovan päähineitä, jotka suojasivat elementeiltä ja ruumiillistivat vuosisatojen käsityötaitoa. Heidän jakamansa tarinat heijastivat maiseman karua kauneutta, kaiverrettuna tarinoilla sinnikkyydestä ja yhtenäisyydestä. Harhaillessani kylien läpi törmäsin Ivatanien, rituaaliin, kokoontumiseen, missä perheet kokoontuivat jakamaan aterioita ja tarinoita. Tämä yhdessäolon perinne resonoi syvälle, heijastaen saaren tiivistä yhteisöä. Se oli muistutus siitä, että huolimatta laajasta valtamerestä, joka erotti maailmojamme, inhimilliset perusarvot pysyivät universaaleina. Luku 8. Cox's Bazarin uudelleenvierailu, tutkimus rannan tuolle puolen palatessani Cox's Bazarin paratiisiin, Bangladeshissa, näin rannikon paratiisin uusin silmin. Auringon hellimien hiekkarantojen ja vilkkaiden markkinoiden tuolle puolen uskalsin sukeltaa paikallisten naapurustojen sydämeen. Täällä, Nakshi Kanta, kirjonta oli enemmän kuin pelkkä taiteen muoto, se oli väylä muistojen ja tunteiden säilyttämiseen. Näin perheiden ilon, kun he jakavat aterioita ja tarinoita, lasten naurun, kun he leikkivät kaduilla, sekä elämän rytmin, joka soi harmoniassa vuoroveden kanssa. Kalastajien sinnikäs henki jatkoi minua inspiroimista, samoin kuin käsityöläisten omistautuminen, jotka muuttivat arkipäiväiset materiaalit taideteoksiksi. Cox's Bazarin kauneus ei ollut pelkästään maisemien kauneudessa, se oli ihmisten sinnikkyydessä ja luovuudessa. Luku 9. Bandar Seri Begawanin modernit perinteet. Bandar Seri Begawanissa, Bruneissa, matkani sai mietiskelevän käänteen. Tutkiessani rauhallista Sultan Omar Ali Saifuddinin moskeijaa, ihailin arkkitehtonista ihmettä, joka kunnioitti sekä uskoa että suunnittelua. Kampong Ayerin vesikylä esitteli ainutlaatuisen elämäntavan, missä kodit seisoivat pylväillä ja sillat yhdistivät sydämet joen yli. Paikallisten sinnikkyys, jotka olivat rakentaneet elämän vedestä huolimatta, oli todiste ihmisen sopeutumiskyvystä ja päättäväisyydestä. Ambujaa, ruokien maistaminen paljasti, että jokainen suupala oli makujen ja historian fuusio. Käydessäni paikallisten kanssa ymmärsin, että modernisuuden omaksuminen perinteitä säilyttäen oli taidetta sinänsä, tasapainoa, jonka Brunei oli hallinnut. Epilogi, pohdintoja löytöjen kuukaudesta. Kun kynäilen tämän huomattavan matkan viimeistä lukua, olen täynnä kiitollisuutta niistä kokemuksista, jotka Labuan Bajo, Mount Bromo, Battains, Cox's Bazar ja Bandar Seri Begawan ovat minulle tarjonneet. Jokainen kohde paljasti ainutlaatuisen kudelman kulttuureista, perinteistä ja inhimillisistä yhteyksistä.
jotka ylittivät kielimuurit ja maantieteelliset etäisyydet. Kangaspuiden loimista kalastajien verkkoihin, tanssien rytmeistä ja jaetun aterian yksinkertaisuudesta olen oppinut, että matkailun todellinen olemus piilee monimuotoisuuden omaksumisessa ja kauneuden juhlimisessa, joka tekee maailmastamme rikkaan tarinoita, jotka odottavat kuulluksi tulemista. Tämä kuukauden mittainen retki on opettanut minulle, että vaikka voisimmekin tulla eri maailman kolkista, jaettu inhimillisyys ja kulttuurimme taide sitovat meitä yhteen elämän monimutkaisena mosaiikkina. Palatessani kotiin kannan mukanani muistoja enemmän kuin syvä arvostus etuoikeudesta ymmärtää, omaksua ja juhlia monimuotoisia ihmeitä, jotka muokkaavat globaalia perhettämme.